Minä olen Helena Riihitupa ja nämä ovat Ammattilehden hyviä uutisia. Tämän viikon uutistudion perustin tänne Tiivisten myymälän top-osan Tampereen toimipaikalle. Täältä löytyy tiivisteet aivan kaikkiin tarpeisiin ja omassa tuotannossa voidaan tehdä nopeasti vaikka ja mitä. Lähetyksen aikana päästäänkin tutustumaan tiivistämisen mielenkiintoiseen maailmaan, sillä tiivisteitä tarvitaan kone- ja kuljetusalalla ihan jokaisessa laitteessa. Lähdetään siis tiivistämään tämän viikon Vuolasta uutisvirtaa tiukaksi paketiksi. Luvassa on todella mielenkiintoista maanrakennus-, kuljetus- ja metsäalan asiaa. Tervetuloa mukaan! Aloitetaan lähetys tutustumalla top-osan toimintaan ja palveluihin. Terve Vili! Moi! Moi Helena! Teillä on täällä todella vaikuttavat tilat. Kerro, mitä tekee top-osa? Me tehdään tiivisteitä. Me tiivistetään kohde kuin kohde. Meillä on kattavat varastot täällä ja sitten meillä on oma tuotanto, millä pystytään tekemään yhden varastosta ryhmä. Ihan muutamasta millistä aina 4 metriä halkaisetoon tehdä. Toi tuotanto oli kyllä todella vaikuttava. Onko niin, että nopeallakin aikataululla pystytte sitten tekemään? Kyllä, jos asiakkaalla on kiire, niin samana päivänä pystytään tekemään. Että paljon tehdään remonttifirmoille ja tehdasseisokeille, niin tehdään sitten nopeasti pihan. Nopeat liikkeet on näyttäviä. Hei, te olette palvelu asiakkaita vuosikymmenten ajan. Kerrotko vähän yrityksen taustoista? Joo, tänä vuonna tuli 40 vuotta yritykselle ikää ja pikkuhiljaa ollaan muuntauduttu tähän, mikä nykyään ollaan, että puhdasverinen tiivistevalmistaja. Nyt asiakkaiden kelpaa. Kyllä, että meiltä asiakkaat saa palvelua, on sitten tarviiko omaan perämoottoriin tai sitten johonkin ison koneeseen tai yksityishenkilöistä aina suuriin OEM-valmistajiin. Nyt ollaan täällä Tampereen Pirkkalassa, mutta miten sitten maakunnissa ja muualla Suomessa? No, me pyritään palvelemaan ihan ympäri Suomen ja siinä pystytäänkin, että meiltä saa tiivisteet lähteä hyllystä, niin samana päivänä postilla seuraavaksi päiväksi asiakkaamme saa koneet kuntoutaan. Ja tämähän on tässä hyvien kulkuyhteyksien päässä, että todella helppo tulla ja ovi käykin tiuhaan tahtiin. Teille kuuluu siis ilmeisen hyvää. Kyllä, että tästä kesä on mennyt ohi ja nyt aletaan taas painaa duunia, niin kyllä tämä tästä lähtee. Mahtavaa. Hyviä uutisia siis. Lähdetään liikkeelle maanrakennusalan hyvillä uutisilla. Raumalle on valmistumassa uusi raskaan kaluston huoltopalvelukeskus LM Park, minkä peruskivi muurattiin viikolla arvovaltaisella porukalla. Käydään katsomassa. Raumalla oli tänään tärkeä päivä, kun LM Suomisten rakentama LM Park eli raskaan kaluston tukikohta vietti peruskiven muuraustilaisuutta. Minkäsmoinen projekti teillä on, Markku, meneillään? Meillä on tämmöinen, tosiaan tehdään LM Parkkiin, rakennetaan ja tähän on tulossa raskaan kaluston palveluita aina pesusta katsastusmahdollisuuksien kautta täydelliseen remontin tekoon ja myös maanrakennuskoneita palvellen. Et halliin tulee reilu 3 400 neliön korjaamotilat ja pesutilat ja sitten toimisto ja ennen kaikkea sitten koulutustilat, koulutusluokka, missä voi tarjota koulutusta ja sitten ruokalapalvelut. Eli tämmöinen täyden palvelun konsepti ollaan rakentamassa ja tukemassa yrityksen omaa toimintaa ja myös ennen kaikkea palvelemassa tätä talousalueen muuta yritystoimintaa ja kuljetus- ja konepalveluita. Eli teillähän on tosiaan vahvasti omaa maanrakennuskonekalustoa, mutta tämä LM Parkki tulee olemaan ihan itsenäinen, neutraalisti kaikkia palveleva huoltopalvelukeskus. Kyllä, nimenomaan näin, että meille tulee ihan oma henkilökunta, että tämän on ulkopuolelta palkattu korjaamopäällikkö, joka ottaa sen korjaamon vastuulleen ja meidän tarkoitus on veljesten jatkaa edelleen maanrakentamista ja tehdä niitä toimintoja, mutta totta kai tietysti se tukee taustalla meidän omaa tekemistä, mutta korjaamotoimintaan niin ei olla lähtemässä muuten mukaan. Mitä Silkka, sä oot vastaa teillä tuosta urakointipuolella tuosta kalustosta. Minkä monen tuollahan kalustomiehen silmiin tämä hanke on ollut, että tuleeko hyvä? Tulee ja ennen kaikkea se, että saadaan se kalustohuoltoon tänne sisätiloihin, saadaan käydä pesuuttaa ne koneet ja sitten myöskin se, että kun saadaan ne kentältä, niin kyllä se huolto aina parantuu kun se saadaan kenttäoloista pois. Ja sitten pystytään viemään tosiaan nämä laadukkaat palvelut tähän Rauman alueelle, niin ajat sitten puuautoa tuosta metsäteollisuuteen tai
Bobcatilla tai millä tahansa, niin tästähän tulee ihan merkkivapaa huoltokorjaama. Kyllä, näin on tapahtumassa. Eli kaikki ovat tervetulleita. Mitäs tosta, kun tervetulleeksi Ilkkaa toivotti, niin koska saa tulla koneen kanssa tai auton kanssa huoltoon, niin koska palvelu pelaa? No sanotaan niin, että tarkoitus on palvelu käynnistää helmikuussa. Päivää ei ole lyöty vielä lukkoon, mutta helmikuussa ensi vuonna niin aloitetaan toiminta. Ja tänään teillä on aika arvovaltaista porukkaa tulossa tänne Muuraan peruskiveen, niin ketäs tänne on ilmestymässä? No meillä on tulossa ihan valtioneuvostosta edustus, eli puolustusministeri Antti Kaikkonen on meidän päämuuraaja, ja sen jälkeen on Satakunnan ELY-keskuksen ylijohtaja Marja Karvonen ja Rauman kaupungin edustajat, Länsi-Suomen osuuspankin edustajat ja pääurakoitsija, arkkitehti, joka on myös pääsuunnittelija ja allekirjoittanut. Katsotaan, saadaanko tuosta hienosta tilaisuudesta kohta vähän muiltakin kommentteja, mutta onnittelut suomisille. Tämä on hieno investointi tälle alueelle. Kiitos. Kiitos. Arvoisa ministeri, hyvät kutsuvieraat. Tänään on LM Suomiset Oy:n historiassa iso päivä. Meidän uusien tulevien toimitilojen peruskiven muuraus suoritetaan tänään. Ja toivon, että tällä on kauaskantoisia vaikutuksia maakunnallisesti palvelutarjonnassa, niin kuin yrityksen omassakin urakointitoiminnan tukitoimintojen suorittamisessa. Tänä vaikeina aikoina on tärkeää, että näitä investointeja myös tehdään, ja me olemme siinä mielessä, että uskomme siihen huomiseen, ja kiva nähdä teidät täällä muuraustilaisuudessa. Tervetuloa, tehdään Suomesta parempi. Kiitos. Joo, hyvät naiset ja miehet, arvoisa juhlaväki, hyvät LM Suomiset Oy:n edustajat. Uuden rakentaminen, se on aina merkki tulevaisuuden uskosta, mihin tuo Markukin avauspuheenvuorossaan viittasi. Yhteinen juhlahetki arkisen rakentamisen lomassa on perusteltua ja paikallaan, ja kiitoksia, että tällainen tilaisuus tässä kohtaa järjestetään. Ja täällä LM Parkin peruskiven muuraustilaisuutta ehti kunnioittaa läsnäolollaan varmasti erittäin kiireinen mies, puolustusministeri Antti Kaikkonen. Millä tunnelmilla täällä Raumalla? No hyvillä tunnelmilla. Aina kun Suomeen rakennetaan, niin se lämmittää mieltä. Täällä uuden teollisuushallin peruskivi muurattiin, ja tämä kevät-talvella tulee koko hanke valmistumaankin. Suomen pyörit täytyy pitää pyörimässä, ja rakentaminen on aivan keskeinen osa sitä. Toivon, että vasarat paukkuu ja taloja nousee, halleja nousee jatkossakin Suomeen. Eikö se ole puolustusministerillekin varmaan, kun saa muutaman minuutin hengähtää täällä maakunnassa ja tällaisessa tilaisuudessa, niin poikkeavaa siihen päivittäisiin ruljanssiin, mikä tuolla on käynnissä? No on kyllä joo, että tässä on näissä erilaisissa NATO-kuvioissa joutunut aika paljon aikaa käyttämään, ja niin tehdään jatkossakin, ja se on päätehtävä, mutta ihan mukava olla tämmöisessä paikassa välillä, missä näkee saman tien sitä käden jälkeä, mitä täällä ihmiset tekee, että oikein mukava tilaisuus. Tämä oli hienoa, kun pääsitte tulemaan tänne, niin kiitos koko alan puolesta. Kiitoksia ja tsemppiä koko alalle. Kiitos. Avesco Roadshow starttaa taas. Avesco ja Katkoneet lähtevät jälleen kiertämään maata nyt jo kolmatta kertaa. Tänä vuonna setti on suurempi kuin koskaan, sillä kiertuekumppaneina ovat mukana Allu ja YTM Industrial. Tervetuloa siis tutustumaan ja koeajamaan Kat-uutuudet sekä tutustumaan kumppaneiden mielenkiintoiseen tuotevalikoimaan. Lisäksi esittelyssä on Kat-aggregaatit. Avescon jälkimarkkinatiimi kertoo sinulle palveluista ja mahtavista kiertuetarjouksista totta kai. Vieraille tarjotaan lämmintä purtavaa ja kahvit. Lisäksi jokaiselle kävijälle on luvassa Kat-lahja. Kiertue starttaa erittäin näyttävästi Finmetkosta osastolta 76 ja kiertää sen jälkeen kaikki Avescon Suomen toimipisteet huipentuen Mansen mörinöihin Pirkkalassa. Siellä minäkin eli Catwoman mukana menossa. Tervetuloa koeajolle ja viihtymään Avescon huipputiimin kanssa. Kiertue aikataulu ja lisätiedot löytyy Avescon kotisivuilta.
kaikissa työkoneissahan tarvitaan hydrauliikkaa ja Flexit Finland juhli tällä viikolla 10-vuotista historiaansa letkuasennelmien valmistajana tehtaallaan Ylöjärvellä. Siirrytäänpä mukaan juhlatunnelmiin. Hydrauliikka-letkuasennelmavalmistaja Flexit Finland täyttää 10 vuotta ja täällä on tällä viikolla pidetty juhlia Ylöjärvellä. Mitä se Eero, minkämoinen yritys te olette? No, 10 vuodessa ollaan kasvattu ihan mukavasti 10 hengen porukasta vähän reiluun 50 hengen porukkaa. Ja toistaiseksi näyttää siltä, että suunta jatkuu samanlaisena ja asennelmia tehdään semmoinen reipas 600 000 vuodessa. Ja kun aina puhutaan letkuasennelmista, niin varmaan koneyrittäjä sen tietää, mutta mitä Mika, niin mikä on letkuasennelma? Se on ihan sellainen musta lakupätkä, missä on kaksi metalliosaa. Se on piru yksinkertainen. Mutta se on kovin rakastettava osa monelle OEM-valmistajalle ja metsäkoneyrittäjällekin, että hyvin klassinen tarina. Ja metsäkoneen puomi ei liiku, jos ei siellä letkuasennelmaa pitkin hydrauliöljy virtaa. Se on juuri näin ja näilläkin päivillä me yritetään saada prospekteja, että katsotaan jääkö meidän haaviin mitään uusia asiakkuuksia. No kyllä tällä tekemisellä jää. Toivottavasti. Mitäs sitten Eero, tämä Flexitin tapa tehdä näitä asennelmia poikkeaa vähän perinteisestä. Minkämoinen systeemi teillä on? Joo, me ollaan tuotu siihen vähän automatisoitu. Eli laitteet, jotka letku mittaa, merkkaa, katkaisee automaattisesti. Jäljitettävyys on tänä päivänä erittäin tärkeä asia. Kaikki letkut, liittimet, osatot jäljitetään meidän tietokantaa, josta pystytään tarvittaessa katsoa sitten jälkikäteen, että mistä materiaalierästä on asennelman osa tehty. Ja vaikka tämä on tosiaan pitkälle automatisoitu, niin aika paljon tässä tarvitaan niin kuin käsityövoimaa aina vaan. Näin se vaan on. Ja että nuoria miehiä ja naisia tarvitaan. Tämä ei tule robotiikalla vielä tänä päivänä. Ehkä sitten, kun me ollaan Eerokas eläkkeellä, niin joku tekee täällä istuu ja katselee, kun robottilato on letkoilla. Mutta te olette ihan tälle kulmalle merkittävä työnantaja. Että se pitää paikkansa. Mitäs Eero sitten, niin teillä on synttäriviikko täällä ja täällä käy asiakkaita ja on Interdragoa, Bridgestonen päämiehiä, mutta jos bileet jatkuu ensi viikolla Metkoon, niin onko Flexit paikalla? Kyllä, Flexitillä siellä osasto löytyy sieltä jäähallista. On että tervetuloa käymään vaan Flexitin osastolla Metkossa. Eli voi käydä siellä 10-vuotisonnittelut tuomassa. Kyllä, ilman muuta. Hyvä, nähdään siellä. No, kiitos. Kiitos. Työkoneissa tarvitaan tiivisteitä monessa kohtaa. Joonas, mitä kaikkea täältä top-osalta löytyy urakoitsijoille? Meillä on tässä hieno kattaus. Joo, meiltä löytyy ihan mitä vaan ja jos ei löydy, niin tehdään. Meillä on sorvaamo tuossa takana ja viikossa tulee sitten ihan mihin osaan vaan, minkälainen tiiviste tarvitaan. Että tässä meillä on tämmöiset Caterpillarin sylinterin tiivisteet. Ne menee siitä nyt pussiin ja sitten pakettiin asiakkaalle varmaan jo maanantaina. Vau, hieno! Täältä top-osan myymälästä saa kivipuolellekin tiivisteet vai mitä? Joo, kyllä meillä on tämmönen Tamrock poravaunu 780, semmonen rangeeri. Tosiaan tähän venttiiliin löytyy kaikki tiivisteet, tässä muuta kuin hyllystä otettiin. Justi, eli niin äsken tuli tarve tiivisteille, niin kurvasi paikalle top-osalle ja heti joo, homma hoitu. Joo, sanotaan näin, että tunti meni ja me varmaan saada jo osa paikallekin. Ja sitten Tamrock hakkaa menemään kiveä taas, niin joo, reikää tulee kuule kallion sen kuin hullun mulkku. Ei ole ongelma, niin tiivistäminen. Ei ole. Kyllä täältä on aina apu tullut. Sä oot käynyt kauan top-osalla. Joo, monta kuukautta täältä on haettu osia. Ennen kuin mä tiesin, että tällainen liike on. Mistäs päin te olette Tampereelle tullut urakoimaan? No, uudesta kaupungista on lähtenyt. Ja sitten kumminkin löytänyt jo Pirkkalastakin paikan, mistä niin tiivisteet löytyy. Joo, tää oli ainutlaatuinen juttu, että aika harvasta paikkaa löytyy näin iso valikoima. Tuo oli hieno kuulla, ei muuta kuin menkää poraamaan. Joo, kiitoksia. Katsojat, lähdette mainostauolle ja minä tutkin sillä välillä näitä tiivisteitä, jotka ovatkin paljon teknisempiä, mitä moni voisi kuvitella. Palataan pian.
tervetuloa takaisin tänne Top-osan tiivistestudioon. Jatketaan lähetystä kuljetusalan hyvillä uutisilla. Vaasan Scanian virallisia avajaisia vietetään tämän viikonlopun aikana. Superteemaisissa avajaisissa on esillä myös Scanian superkiertueen koeajokalusto. Singahdetaan siis Vaasaan. Se on saapunut aurinkoiseen Vaasaan ja meillä on täällä Scanian uuden toimipisteen kaksipäiväiset avajaiset. Markus Aspholm, mitä kaikkea Scanialla löytyy Vaasassa? Joo, meillä on tässä uudessa korjaamossa 12 nykyaikaista korjaamopaikkaa, jarrudynamometri, halli, katsastuspaikka, moderni kolarikorjaamo ja pesuhalli. Samoista tiloista myös löytyy nykyaikaiset varausien myynti, että varastointitilat, automyynti sekä palvelumyynti. Jos verrataan vanhoihin tiloihin, niin muutos on aika melkoinen ja nyt ollaan todella hyvien kulkuyhteyksien varrella. Joo, kyllä todellakin, että tämän parempia liikenneyhteyksiä saa toivoa. Että ollaan tässä Porintien risteyksessä. Kulkuyhteydet on todella hyvät etelään. Porintietä pitkin pääsee Pori-Turku, Helsinki ja tuosta moottoritietä pitkin pääsee sitten Tampere, Helsinki, Seinäjoki. Kaikki on hyvien kulkuyhteyksien päässä. Tilat on mahtavat sisältä, mutta niin on myös ulkoa, että täällä on asfalttia sen verran, että mahtuu ihan joka yhdistelmällä tulemaan ja liikkumaan. Joo, kyllä täytyy olla todella tyytyväinen tähän uuteen layouttiin, että täällä mahtuu olemaan ja tulemaan isommallakin kalustolla, eikä tule ahdasta, niin kuin voi tosiaan tässä todeta pihasta. Paljonko teillä on täällä Vaasassa henkilökunta? Tällä hetkellä täällä tiloissa työskentelee noin 20 ihmistä, että 12 mekaanikkoa ja sitten 5 työnjohtajaa minun lisäkseni ja sitten on palvelumyyntiä ja automyyntiä. Vaasa on vahvasti kehittyvä alue. Kuinka kuorma-autokauppa tässä Vaasassa ja Pohjanmaan alueella? Se on kasvamaan päin. Toki nämä nykyiset haasteet, mitkä on kaikilla, niin jonkun verran aiheuttaa niitä haasteita, mutta kyllä me nähdään niin kuin positiivisesti tämä, että tästä on nousua, mahdollisuus saada ja haetaan kasvua. Teillä on avajaisviikonloppu, täällä on Scania kiertue, että vähän juhlaakin illalla. Joo, täällä on nyt asiakastilaisuus illalla ja pidetään uuden korjaamon kunniaksi kunnon kekkerit ja kutsuttuja on toista sataa, että odotetaan todella hyviä, riahakkaitakin juhlia illalla. Ja avoimet ovet jatkuu huomenna lauantaina vielä. Joo, superkiertue jatkaa huomenna ja täällä on sitten voi sanoa, että koko perheelle toiminta, että me tässä on hodaripiste takana ja saa kakkua ja kahvia, että tervetuloa koko perheen voimin tänne tutustumaan uusiin toimitiloihin. Selvä, kiitoksia paljon. Kiitos. Ensi viikolla Finmetkossa nähdään kovan luokan puutavara-auto-uutuus. Alugar puunkuljetusvarustuksella päälle rakennettu neliakselinen ja telivetonen Renault Trax C520. Uusimman sukupolven Renault Trax Evolution puuauton voimanlähteenä on 13-litrainen, 520 hevosvoimaa tuottava moottori ja vaihteistona ryömintävaihteilla ja offroad-toiminnolla täydennetty OptiDriver-vaihteisto. Lisäksi autossa on lukuisia työtä helpottavia ja polttoainetaloutta parantavia ominaisuuksia, kuten esimerkiksi voimansiirtolinjan optimointi, uudistunut maaston tunteva vakionopeuden säädin sekä kehittyneet polttoainetaloutta parantavat ekopaketit. Eikä Evolution-mallissa ole unohdettu kuljettajan mukavuuttakaan. Autossa on uudistuneen ohjauspyörän säädön lisäksi uudet istuimet ja sänky sekä aikaisempaa tehokkaampi äänieristys. Tämä on ehdottomasti yksi näyttelyn tärpeistä ja jos et ehdi Metkoon, niin auto on nähtävillä syyskuun aikana eri puolilla Suomea Renault Trax Timber Tour 2022 tapahtumassa. Suvanto Trax myy kuorma-autoja suurella volyymilla, mutta Turusta löytyy myös kunnon varustekauppa, joten lähdetään ostoksille. Kurvattiin Turusajelle Suvantotraksille ja tällä kertaa ei menty kuitenkaan kattoon kuorma-autokauppaa eikä päällirakentamista, vaan toiselle puolelle pihaa ja Suvannolla on iso varustetarvikekauppa, mistä vastaa Samuli, terve. Terve. Mitäs kaikkea te asiakkaille tarjoatte täällä tarvikepuolella?
Täältä löytyy tarvikkeet nostureihin, vaihtolavoihin ja alustaan. On kouraa ja vaihtolavoja ja lokasua ja kaikkea, mitä niinku kuorma-auton tarvitsee. Eli tosiaan niin, että niin löytyy uutta osaa eri merkkisiin laitteisiin. Ja tuossa on takanakin, mä katsoin, siinä on nosturiosia, on riipuketta, kääntäjää, ihan mitä vaan. Kyllä. Ja sitten niin kuin mainitit kouraa, että niin nosturimiehet voi tilata Suvannolta ympäri Suomea, niin puhelin kouraa ja nettiin tutustuu ja kyllä. Tarvikkeet löytyy. Kyllä, ja toimitus on noin 1-2 päivää tilauksesta ympäri Suomen. Ja teillä on oma varasto tässä, sitten, mistä löytyy tavaraa. Ja niin. Kuinka tämä varustekauppa, sä oot tätä jonkun aikaa kehittänyt, niin onko se mennyt eteenpäin? Kyllä, joka vuosi on kasvanut. Että mä oon nyt itse 10 vuotta tätä härännyt täällä. Toistaiseksi mennyt hyvin. Eli se rupeaa olemaan kasvava osa Suvannon toimintaa. Kyllä, viime vuonna merkittävä, toimitusjohtaja sanoi. Se on kova saavutus. Kyllä. Ja sitten tietenkin, kun teillä on laajaa toi päällirakenne ja huoltopuoli, niin eikö tämä palvele silti tämä ohjelma? Kyllä, täältä kaikki asentajat tulee hakemaan sitten nippeliä nappeliä, että saadaan autot rakennettu. Ja teillä on täällä ihan omaa maahantuontiohjelmaa, löytyy maakouris ja nostimis ja muuta. Että kuinka nyt kun kesäloma on ollut, niin säkin on tullut mökillä Kemiönsaaris välillä, mutta niin onko kesällä tehty yhtään varustekauppaa? Siellä on ollut terassilla läppäri auki ja handsfree korvassa ja tehty kauppaa, kyllä. Ihan perusloma. Ja nyt kun tämä elokuu taittuu tästä syksyksi, niin löytyykö Suvannolta varastosta tavaraa, jos tarvii lokasuojia tai nostimia? Aina löytyy. Aina löytyy. Ja se on takuu? Kyllä. Hei, kiitos Samuli. Kiitos. Koeajaa jatkuvasti autokalustoa ja joskus se koeajolenkki on Kehä Kolmosella kruisailua pidempi. Lähdettiin tosiaan kokeilemaan, kuinka tuollaisella Fiat Scudolla taittaa jäämeren reissuun. Ja matka alkoi sillä, että Pasilasta tultiin autojunalla Ouluun ja tästä lähdetään kohti Vaatsöötä. Eli matkaa kertyy vielä noin 800 kilsaa, eli ajettavaa riittää, vaikka ollaan jo Oulussa. Katsotaan, kuinka homma etenee. Niin ollaan päästy tänne pienien ketulenkkien jälkeen Kittilään ja tästä jatketaan kohti Inaria seuraavaksi. Ja matka on tultu kohta 450 kilometriä sunnuntaina tyhjiä Lapin hienoja maanteita, sanotaanko reipasta, tasasta matkatahtia. Tankkailin tossa, niin polttoainekulutus on ollut siinä 6,6 litraa. Et vähällä on lähtenyt matkakäynti, ottaen huomioon niin kuin etenemisnopeuden. Se ei mennä aina mitään kestopäällystä tietää, että täällä taitaa olla tällä hetkellä 100 kilometrin siirtymä Skudolla, niin tällaista hyvää hiekkasta, vanhaa kunnon sonahiekkatietä, ja hyvin menee. Välillä Skudolla menokin vähän vauhti hidastuu, kun täällä on vähän tärkeämpää porukkaa tiellä. Mutta sitten taas matka jatkuu. Skuda on kuljettanut meidät luotettavasti ja mukavasti tänne Utsioille ja tuosta pyyhkästään kohta komeen sillan yli, Tenojoen ylitte Norjan puolelle ja käännetään nokka kohti Varanginvuonon pohjukkaa ja siitä kohti Vesisaarta Norjan puolta. Siitä mennään nyt Norjan puolelle. Siellä on Tenojoki. Ja niin päästiin Skudolla 850 kilometriä Oulusta ja ollaan täällä Varangin huonolla. Jäämeri hohkaa sinisenä siinä oikealla ja matka on mennyt oikein hienosti. Auto on loistavaa ja mukava ajaa ja ei muuta kuin hyvää sanottavaa. Tässä on muutama päivä seikkailtu täällä Varanginniemimaan alueella ja Skuda menee ihan mukavasti näillä tunturiteilläkin, että täällä on välillä vähän mutaa ja monttua ja hiekkaa ja kaikkea. Mutta alusta on hyvä jämäkkä ja ihan maavaraa sopivasti pikkupakuksi ja ihan niin täys peli tällaisen yleismatkailun.
Nyt alkaa Jäämeren rannat olla kierretty ja lähdetään Skudolla pikkuhiljaa etelään päin. Ja yhteenvetona voi kyllä sanoa, että on hintaseksensa hyvä auto, että on mukava ajaa ja tuo manuaalivaihteistokin on mukava käsitellä. Ja sitten kuskin penkki on oikein hyvä. Se on niin tukeva ja mukava istuu, että niin. Nyt just tuossa todettiin, että kun toi autojunat oli täynnä, niin nyt kun tässä on Skudoa kehuttu, niin lähdetäänkin ajeleen tästä sitten kohti Helsinkiä. Ja navigaattori näytti pikkusen yli 1400 kilometriä matkaa, eli nyt on mahdollisuus tästä sitten nauttia vielä, niin tovin, että ennen kuin ollaan sitten takaisin maahan tuojalla. Mutta ei mitään, me lähdetään ajaan takaisin ja tää oli hieno kokemus. Nyt kun ollaan kuljetusalan uutisten parissa ja tästä myymälän ohi menee jatkuvasti kuorma-autoja, niin Late, pakko kysyä, että löytyykö teiltä jotain sille sektorille? Kyllä meiltä löytyy tiivisteitä ja laakereita melkein joka lähtöön. Kuljetusalan myöskin? Kyllä. Eli ei muuta kuin kaikki kuorma-autot tänne vaan parkkiin. Tänne mahtuu vähän isommallakin kalustolla. Kyllä mahtuu. Mahtavaa. Nyt te arvoisat katsojat siirrytte hetkeksi mainostauolle ja sillä välillä minä juttelen top-osan spesialistien kanssa. Täällä palvelu pelaa. Moi! Hyvä on! Miika Varustikaupas, morjesta! Meillä on semmoinen tilanne, että talvilaitteet myydään nyt ja nyt ollaan kovaa vauhtia saamassa uusia työlaitteita meidän hienoon varastoon. Meiltä löytyy 3-4 erilaista auraa siihen ja sitten löytyy heittävää ja telahiekotin tai ihan perinteiseen hiekotushommaan. Lumikauhat totta kai siihen lumakuormaukseen ja muuhun. Tuu hake omas. Täältä top-osalta, missä lähetystä juonetaan kirjaimellisesti tiiviissä tunnelmassa. Seuraavaksi on vuorossa metsäalan hyvät uutiset. Nyt on enää alle viikko aikaa siihen, kun Finmetco 2022 -näyttely jyrähtää käyntiin Jämsässä. Ponsse vyöryttää esille todella suuren määrän todella mielenkiintoisia uutuuksia, joista seuraavalla videolla vähän esimakua. Osastolla 542 pääsemme tutustumaan Yokohama OHT:n valmistamiin Allianse- ja Galaxy-renkaisiin, joita löytyy hurja määrä erilaisiin koneisiin. Allianse 643 Forestar 3 on metsäkonerengas, joka on ensiasennuslaatua edulliseen hintaan. Erinomainen puhdistuvuus, ylivoimainen pito ja vankka rakenne tekevät 643 Forestar 3:sta koneen kuljettajan ystävän. Sen kehityksessä on huomioitu metsäkoneiden telojen yhteensopivuus, mutta se tarjoaa poikkeuksellisen pidon myös ilman teloja. Parannettu teräs-nailon runko takaa korkeat kuormapainot ja erinomaisen suojan vaurioita vastaan. Koneurakoitsija kiinnostaa taatusti myös Alliansen suosittu Multi-Use 551 -rengas. Sen lumipito- ja ajo-ominaisuudet pitävät koneen kuljettajan tyytyväisenä tilanteessa kuin tilanteessa ympäri vuoden. Kestotesteissä se on osoittautunut todella kustannustehokkaaksi renkaaksi, joka kilpailee premium-merkkien kanssa. Koko valikoima kattaa monet koneet. Täydentävinä tuotteina valikoimassa on aiemman sukupolven kestosuosikki Multi-Use 550.
Myös Galaxy MGSR 210 uutuusrengas pyöräkuormaajiin on taattu tuote Yokohama OHT:lta. Talvipintainen rengas on tuttuun Galaxy-tapaan erittäin jämerää tekoa ja käyttää yhtiön osaamista talvisissa olosuhteissa toimivista renkaista. Tutustu myös muihin tuotteisiin, kuten Allianz 328 Value Plus -renkaaseen, joka on ensiasennusrengas monissa metsäperävaunuissa. Allianzrenkaat.fi näyttää sinulle Allianz-valikoiman renkaat ja jälleenmyyjäkartalta löydät helposti asiantuntevat Yokohama OHT-renkaiden kauppiaat. Seuraa myös Facebookissa sivulla NDI Finland. Finmetkossa luvassa myös tiukkoja messutarjouksia ja etuseteleitä, jonka voit käyttää rengaskauppiaallasi Yokohama OHT-rengashankinnoissasi vuoden loppuun saakka. Nämä löydät siis osastolta 542, ei muuta kuin Finmetkoon. Vermeer Murskainten maahantuoja Several Oy on tuomassa todella kuuman uutuuden Finmetkoon. Kävimme tutustumassa laitteeseen ennakkoon. Hyviä uutisia saapui tässä Metko-ennakkotunnelmista Severaaliin Helsinkiin. Täällä on Tirkkosen Tero ja taustalla näkyy itse asiassa teidän Metko-osaston tuleva päätähti, tämä HG4-tonninen ja siitä toinen generaatio. Kerrotko vähän tästä laitteesta? No kyseessä on tosissaan niinkö uusi malli tästä HG4-tonnisesta ja sitä on niinkö odotettu kovasti jo vuosi kaksi. Ja vihdoinkin ollaan päästy siihen tilanteeseen, että niitä tippuu tasaiseen tahtiin tänne Eurooppaan. Itse asiassa 18 konetta on kaiken kaikkiaan jo myyty Euroopan markkinoille. Suomeen tämä on ensimmäinen kone ja se toimitetaan koneurakointi Jukka Mäkelä. Ja tää on tuolla Metkossa esillä ja tässä justiin valmistellaan laitetta sammutusvehkeillä. Niin mitäs tää toinen generaatio nyt tuo tähän sitten? No siinähän on jonkin verrankin uudistuksia verrattuna niin kuin vanhaan. Suurin muutos on varmaankin se, että moottori on muuttunut Ivecosta Katin C13C536-heppaseen myllyyn. Sitten rumpu on muuttunut Duplex 2:sta Duplex 3:een. Ja yläsyöttörulla on niin sanottua heavy duty -mallia, missä on huomattavasti aggressiivisemmat ja isommat hampaat kuin aikaisemmin. Ja lisäksi haluaisin vielä nostaa tuon vastaterän hyllyn ja koko vastaterän rakenteen, että se on uusiutunut merkittävästi ja on entistä vahvempaa tekoa. Tämä on niin sanottu yhden miehen show, tämmöinen murska, että tämähän moniin muihin verrattuna, niin tämähän kulkee auton perässä, eikö näin ollut? Kyllä, juurikin näin. Eli koneesta on tarjolla kaksi mallia, tämä kolmeakselinen aisavetoinen malli ja sitten on kaksiakselinen tappivetoinen. Jos syöttäjänä on auto ja siinä puutavaranosturi, niin silloin vedetään tätä kaksiakselista mallia perässä. Mutta monet on myös Suomessa ryhtyneet toimimaan niin, että heillä kulkee vetoauton päällä mukana kaivuri syöttökoneena. Ja sitten tämä on vaan paketissa perässä. Eli aika paljon tässä on niin sanotusti monipuoliseen käyttöön tämä. Kyllä, ehdottomasti. Joustava ja erittäin käyttäjäystävällinen pienikokoinen murskain. No siinähän onkin jo monta syytä tulla katsomaan tätä Severaali-osastolle uusia Vermeerejä. Niin tietysti osa, joku katsojista ei välttämättä vielä tiedä, että mihin tällaisia laitteita käytetään. No, bioenergiahan on edelleenkin niin kuin päivän sana, että koneita käytetään pääsääntöisesti energiapolttoaineen tekemiseen voimalaitoksilla. Ja tähän vielä loppuun otetaan. Teillähän on toki paljon muutakin sieltä tarjolla nähtävänä. Kyllä, eli meillä on myös työnäytöksissä siellä Vermeerin HG6800TX telakone. Sitten siellä on yksi kappale suuntaporia. Ja lisäksi suuri valikoima Vermeerin pienkoneita, kantojyrsimiä, liukuohjattavia ja niin edelleen. Missä päin teidän osasto sijaitsee? Itse asiassa se on siellä hiekkamontun pohjalla olet, eli olemme käytännössä katsoen kutakuinkin samoilla huudeilla kuin aikaisemminkin siellä. Eli ei muuta kuin sitten vaan Metkoon kaikki tutustumaan uusiin koneisiin. Kyllä, ei muuta kuin kaikki tervetuloa suuresti. Ensi viikolla nähdään. Hyvä, kiitos. Envion Oy Kouvolasta esittelee ensimmäistä kertaa ikinä Finmetkossa uuden öljyttömän voiteluaineen motojen teräketjuille ja laipoille. Envionin uusi synteettinen irikoisvoiteluaine hakkuukoneiden teräketjun ja laipan voiteluun toimii suurissa leikkuunopeuksissa ja pohjoisen vaihtelevissa olosuhteissa.
Raskaaseen käyttöön tehty erikoisvoiteluaine vähentää kitkaa, kulumista ja ketjun venymistä. Envion erikoisvoiteluaineen koostumuksen ansiosta voiteluaine tarttuu erinomaisesti teräketjun osiin ja voitelee kärkipyörän erinomaisesti. Koostumuksen ansiosta voiteluaineen kulutus on huomattavasti vähäisempää kuin öljypohjaisissa tuotteissa. Envionin uusi voiteluaine on 100-prosenttisesti ympäristöystävällinen. Voiteluaine on pakattu 10 litran vahvoihin kannuihin, joten sitä on helppo kuljettaa mukaan työmaille leimikkoon. Tähän Envionin uutuustuotteeseen pääset tutustumaan siis ensi kertaa Finmetko-näyttelyssä osasto 531. 531. Suomen viestilaitehuolto on erikoistunut metsäkoneiden ja puutavara-autojen tietokoneisiin. Yritys tarjoaa uudet ja käytetyt rukkeroidut PC- ja Android-laitteet kone- ja autoalan yrittäjille kovaan käyttöön, takuulla ja etätuella sekä metsäyhtiöiden ohjelmilla ja kaikilla tarvikkeilla. Lisäksi viestilaitehuolto markkinoi käytetyt metsäkoneet yrittäjältä toiselle, etsien koneet myyntiin ja markkinoiden ne asiakkaille. Viestilaitehuolto toimittaa myös mittalaitteet isäntälinjan koneisiin viallisten tilalle. Finmetkossa viestilaitehuolto juhlistaa 30-vuotista taivaltaan liikkuvan kaluston tiedonsiirron spesialistina ja juhlan kunniaksi osastolla 164 vierailleiden laitetarjousten pyytäjien ja ostajien kesken arvotaan Panasonic Toughpad Windows -esittelytabletti. Messutarjouksena tarjotaan Panasonic Toughbook FZ55 tietokone metsäyhtiön ohjelmalla 15% alennuksella. Kannattaa siis käydä Finmetkossa osastolla 164 ja laittaa tietokoneasiat kerralla kuntoon. Top-osan varastosta löytyy ihan älyttömän laaja valikoima tuotteita. Linnea, mitä kaikkea täältä löytyy? No, meiltähän löytyy tiivisteitä ihan joka lähtöön kymmeniä tuhansia, että tästä lähtee hyllyrivit tonne päin ja sieltä löytyy käytännössä mitä tahansa, niin kuin näkyy. No, kyllä. Uskalletaan siis väittää, että mitä tahansa löytyy, mutta mitä jos mulla on niin erikoinen tarve tiivisteelle, että sitä ei tästä valikoimasta saa, niin onko teillä siihen apuja? No, siinä kohtaa me mennään tuonne tuotannon puolelle ja siellä sitten sorvarit taikoo sen tiivisteen, että ihan varmasti löydetään siihenkin ratkaisu. Ihan mieletöntä. Kiitos Linnea. Lähdetäänkö tsekkaan tuota tuotantoa? Joo, mennään ihmeessä. No niin, nyt mä tulin tekemään sen spesiaalin tiivisteen itse, koska sitä ei tuosta kattavasta varastosta tällä kertaa löytynyt. Terve, terve! Täälläkö me saadaan se tiiviste tehtyä? Hyvä, onnistuu. Mahtavaa. Mainostauolle, niin minä jatkan täällä sillä välillä tiivistetuotantoon tutustumista. Palataan pian.
Tervetuloa arvoisat katsojat, hyvät ystävät, vielä hetkeksi seuraani tänne tiivisteiden maailmaan top-osan tiivisteuutistudioon, mistä onkin ollut todella mukava juontaa tämän viikon hyviä uutisia lähetystä. Olit sitten kone- tai laitevalmistaja, huoltofirma tai urakoitsija, niin tiivistetarpeissa ratkaisu löytyy takuu varmasti täältä top-osalta Tampereelta, ihan Pirkkahallin naapurista. Ja ensi viikon Finmetko-näyttelyssä onkin oiva mahdollisuus käydä juttelemassa top-osan asiantuntijoiden kanssa tiivisteasioista osastolla numero 406. 406, pistäkää muistiin. Nyt on lähetys saatu tiivistettyä siihen malliin, että on enää loppukevennyksen aika. Työkoneiden hydrauliikassa käytetään kovia paineita, joten sylinteriremonteissa kannattaa olla tarkkana. No siinä lähti sylinteri kun hauki kaislikosta suorastaan. Onneksi ei suurempaa vahinkoa sattunut ja tuohonkin sylinteriin saa uudet tiivisteet täältä top-osalta totta kai. Ensi viikolla on Finmetko 2022 näyttely, kuten tässäkin lähetyksessä on tullut jo esille. Siellä menossa mukana on tietenkin myöskin ammattilehti, joka koostaa spesiaalin lähetyksen Finmetkon tunnelmista. Luvassa on todella mielenkiintoista asiaa ja huimia uutuuksia, joten kannattaa todellakin katsoa. Ja jos yrityksenne on mukana Finmetko-näyttelyssä, niin soittamalla numeroon 050-412-9030 tai laittamalla mailia janne.jokela@ammattilehti.fi. Pääsette mukaan lähetykseen esittelemään tuotteitanne kymmenille tuhansille katsojille. Kannattaa hyödyntää tämä mahdollisuus. Sen pidemmittä puheitta me nähdään ensi viikolla Finmetkossa. Moikka moi, uutisista kiitos ja näkemiin.